Hei, mä olen Leo. Mä olen Lauri. Ja me puhutaan nyt vähän monilukutaidosta, medialukutaidosta ja mediakulttuurista. Tällä videolla erityisesti ehkä medioituneesta kulttuurista ja yhteiskunnasta ja medialukutaidosta. Ja tämä kaikki liittyy esimerkiksi nyt vuonna 2016 voimaan tulevaan uusiin opetussuunnitelmiin, joissa monilukutaito on aika keskeisessä asemassa. Ja siellä OPSissahan se monilukutaito määritellään, niin kuin Lauri voi kertoa tuosta, miten se siellä menee. Joo, no siis perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa monilukutaidollahan tarkoitetaan erilaisten tekstien tulkitsemisen, tuottamisen ja arvottamisen taitoja. Nämä auttaa oppilaita ymmärtämään monimuotoisia kulttuurisia viestinnän muotoja ja rakentamaan sitä kautta myös omaa identiteettiä. Monilukutaito, siihen liittyy aika paljon erilaisia taitoja, että se tarkoittaa myös taitoa hankkia, yhdistää, muokata, tuottaa ja esittää ja arvioida tietoa eri muodoissa. Et sekä tämmöisessä niin kuin perinteisessä printtimediassa, mutta sitten myös tämmöisissä erilaisissa uusissa digitaalisissa ympäristöissä. Mutta se, mikä ehkä myös mediakasvatuksen näkökulmasta on tärkeä, on nähdä, että monilukutaitoon liittyy erilaisia lukutaitoja. Että se sisältää itsessään jo ajatuksena erilaisia laajalaisia lukutaitoja, joista yksi esimerkiksi on medialukutaito. Joo. Ja nyt tähän väliin täytyy sanoa, että jos tämä kuulostaa varmaan monesta aika tutulta nämä asiat, mitä tuossa itse asiassa niin kuin lueteltiin, mitä tähän kuuluu, niin se kyllä johtuu ihan siitä, että tämä ei itse asiassa varsinaisesti ole mikään uusi asia, vaan tätä on tehty aika pitkään. Eli jos mennään ihan jonnekin 70-luvulle asti, vaikka puhuttiin joukkotiedotuskasvatuksesta, sen jälkeen on puhuttu viestintäkasvatuksesta ja sitten tuli mediakasvatus, josta me puhutaan itse asiassa edelleenkin. Ja tämä monilukutaito voidaan nähdä yhtenä semmoisena jatkumona erityisesti koulumaailmassa mediakasvatustyölle, jota on tehty jo pitkään monessa paikassa ja juuri niitä samoja asioita tässä halutaan edistää. Joo, ehkä se, että varsinkin äidinkielessähän medialukutaidolla on ollut iso rooli ja medialla ylipäänsä, että nyt että monilukutaito on tämmöinen laaja-alainen osaamiskokonaisuus, niin sitten se, että nyt mediakasvatus tulee myös aiheena varmasti lähempänä myös kaikkia oppiaineita. Kyllä. Sitten jos mietitään, että miksi tämä mediakasvatus sitten on tärkeää ja miksi tällaisen medialukutaidon hankkiminen on tärkeää, niin täytyy varmaan lähteä siitä, että meidän elämä on nykyään täynnä mediaa ja siihen kuuluu niin arki kuin muodollisetkin yhteydet. Ja jos lähdetään siitä, että me eletään sellaisessa medioituneessa yhteiskunnassa ja kulttuurissa, että kaikki mitä me teemme liittyy tavalla tai toisella mediaan tai siihen kytkeytyy media tai me teemme niitä asioita median kautta ja median välityksellä. Et sehän on tosi mielenkiintoista ajatella, että miten että kuinka paljon me vaikka saadaan tietoa maailmasta, maailman tapahtumista, asioista, ilmiöistä, ihmisistä media välityksellä. Että tosi iso osa meidän tiedoista on mediavälitteistä. Ja ehkä tähän medioitumiseen ehkä liittyy myös se, että kuinka paljon meidän ihmisten välistä vuorovaikutuksista liittyy tai on mediavälitteistä. Ja sitä me tehdään yhä moninaisimmilla tavoilla, että jos me ajatellaan sitä, että mitä kaikkea muutosta tässä on tapahtunut ja puhutaan paljon siitä, että muutoksen vauhti vain kiihtyy koko ajan, niin varmasti toisaalta onkin. Toisaalta kun katsoo taaksepäin, niin näinhän on todettu jo satoja vuosia, ellei jopa tuhansia vuosia, että kulttuuriuudistumisvauhti on aina ollut itse asiassa aika nopea. Mutta se, mikä tähän mediaan liittyy nyt varmasti ja jonka jokainen näkee ja kokee ja tuntee, niin on näiden, siinä on kaksi eri asiaa, että on mediavälineiden kehittyminen, nopea kehittyminen ja muuttuminen ja mediasisältöjen nopea muuttuminen ja kehittyminen. Joo, nämä liittyy aika paljon tai vaikuttaa toisiinsa. Joo. Ja jos noista välineistä vaikka lähdetään, niin siinähän tietysti tämä niin kuin teknologinen kehittyminen on ollut erittäin nopeaa ja on koko ajan. Ja se liittyy sekä sitten siihen, että minkälaisia laitteita meille tarjotaan, mitä me opimme käyttämään, minkälaisia niin kuin sovelluksia, käyttöliittymiä, mitä niillä voi tehdä. Eli puhutaan paljon myös sellaisesta mediavälineiden konvergenssista, eli nämä laitteet yhdistyvät, eli
Eli esimerkiksi älypuhelin on tietysti hyvä esimerkki siitä, kuinka siinä yhdistyy tietokone, kamera, radio, televisio ja sitten siellä on vielä se puhelinkin, jolla voi jopa soittaa. Eli tämä on niinku semmoinen konkreettinen esimerkki vaikkapa tämmöisestä teknisestä konvergenssista. Joo, tähän liittyy aika paljon myös ehkä semmoinen näkökulma mediakasvatukseen, mikä on nyt voimistumassa edelleen ja mistä puhutaan paljon enemmän, tämmöinen niinku mahdollisuuksien moninaisuus, mikä myös media on tuonut. Et meillähän on tosi paljon mahdollisuuksia, paljon tai ennennäkemättömät mahdollisuudet tällä hetkellä. Kyllä. Eli esimerkiksi sitten, jos ajatellaan, tuosta siirrytään vaikka siihen, mitä niin kuin mediasisällöt nykyään tarkoittavat. Olen itse sen verran vanha, että olen kasvanut silloin, kun televisio on ollut vielä hyvin nuori, ja mediasisällöt tarkoitti käytännössä sanomalehteä, radiota ja televisiolähetystä, joita tuli ensin yksi ja sitten toinen kanava, ja sitten siinä, niin kun mikä osa jäi sitten tavalliselle ihmiselle, niin oli lähinnä passiivisen katsojan, kuuntelijan, lukijan osa, ja median sisältöihin ei itse voinut mitenkään vaikuttaa. Ne tulivat aina jostain kaukaa ja olivat jonkun tekemiä. Joo, ja media, ja just, että se ihmisen roolihan on tuossa aika semmoinen passiivinen vastaanottaja enemmän, vaikka siis voidaan puhua aktiivisesta tulkitsemisesta, mutta silti, että se itse tekemisen määrä ei ole tuossa, se on aika olematon. Että meillä on mediakanava, josta me saadaan itse tietoa. Samalla tavalla sanomalehti vaikka on perinteisesti ollut. Mutta nythän se on tässä teknologisessa kehityksessä myös muuttunut se rooli, että meillähän voidaan nähdä se median käyttäjän rooli paljon aktiivisempana. Että paljon me itse tuotetaan, me valokuvataan itse, välitetään tietoa, kerrotaan asioista muille. Kyllä. Niin kuin tällaisen passiivisen kuluttajan rooli onkin muuttunut tämmöiseksi aktiiviseksi käyttäjäksi ja tuottajaksi. Mutta ehkä yhtenä esimerkkinä vaikka, jos miettii YouTubea nykypäivänä, että minkälainen kulttuurinen ilmiö tällä hetkellä on erityisesti vaikka nuorten keskuudessa. Tubettaminen, video tekeminen, julkaisu ja toisten tavallisten ihmisten videoiden katsominen on myös. Että se ei ole välttämättä ammattilaiset tuottamaan se media. Sisältö, mitä tulee. Joo, eli niin kuin siinä mielessä tämmöinen tuottamisen valta on siirtynyt myös kenen tahansa käsiin ja kuka tahansa voi tehdä hyvinkin hyvännäköistä ja myöskin niin kuin sisällöllisesti rikasta ja asiapitoistakin tekstiä, mutta tätä asiaa on myös tutkittu, että millä tavalla me käytetään sitten tätä mediaa ja näitä sisältöjä. Ja tässä me tietysti puhutaan aika paljon sitten tämmöisestä netin välityksellä käytetyistä sisällöistä. No siis, mä tuossa nopeasti katsoin jotain lukuja, niin tämmöinen isoin tai yksi isoimpia mullistuksia, mitä on tullut just on vaikka sosiaalinen media, mistä nyt on puhuttu jo pitkään, 10 vuotta. Vuoden 2015 vaikka nuorisobarometrissa tutkittiin sitä, että kuinka paljon nuoret on tekemissä tai vuorovaikutuksessa toistensa kanssa netin välityksellä, eli tämän niin kasvokkaisen tai et vaikka puhelimella ollut aikaisemmin, niin se on aika iso osa, että tämän tutkimuksen mukaan 15-29-vuotiaista lähes päivittäisessä vuorovaikutuksessa toisten kanssa on 75% nuorista, ja tämä on 2015, ja tämä trendi on ollut aika voimistuva tässä viime vuosina verrattuna aikaisempiin vuosiin, että tämäkin. Ja sitten jos katsotaan tätä nuorten joukkoa vielä vähän tarkemmin, niin esimerkiksi 15-19-vuotiailla tämä sama luku on, tai tämä sama joukko on 84%. Eli ollaan päivittäisesti eri tavoin netin välityksellä vuorovaikutuksessa toisten kanssa. Ja kun taas sitten vaikka 25-29-vuotiaista on 65%. Et siinäkin on aika muutaman 10%. Mutta sitten me paljon puhutaan tästä tuottamisesta ja siitä, että esimerkiksi vaikka nämä tubettajat ja blokkaajat, muut sisällöntuottajat, niin kuitenkin se määrä tai suhteellinen osuus ihmisistä, jotka sitten itse tuottavat sisältöä sinne, niin se on aika pieni. Että vastaatte, että mulla ei niin mitään tarkkoja lukuja ole, mutta että se on niin kuin, että se suurin joukkohan totta kai kuluttaa sitä ja käyttää sitä mediaa, että on niin kuin siinä vastaanottajan roolissa sitten iso, tai myös
no pienempi, mutta iso osa myös jakaa sitä sisältöä muille, voi kommentoida, tykätä, että me, niin, käytetään semmoista käsitettä kuin kevyt osallistuminen esimerkiksi tämmöisestä toiminnasta. Ja sitten se on suhteessa tosi paljon pienempi osa kuitenkin, että ketkä tuottaa aktiivisesti sitä mediasisältöä. Esimerkiksi vaikka julkaisee YouTubessa, vaikka se on totta kai kasvavaan päin. Kyllä. Että on arvioitu, että se on jostain 5-10% käyttäjistä, riippuu niin, vähän niin tutkimuksesta ja ikäryhmästä. 5-10% käyttäjistä oikeasti tuottaa aktiivisesti sisältöä. Loput sitten joko tosiaan jakaa, tykkää tai vaan seuraa. Että suurin osa siitä on kuitenkin on tosiaan tämmöistä kevyttä osallistumista ja seuraamista, että se on se suosituin tapa viettää aikaa myöskin niin kuin nuorilla ja näyttää siltä. Ainakin yhden kyselyn mä muistan, missä on tuotiin tämmöinen luku, kun 86% nuorista esimerkiksi käyttää YouTubea, niin sitten sen voi miettiä sen, että se on kuitenkin valtaosa koko ikäluokista ja sitten, että siitä suurin osa just enemmän kattoja sitten osa tuottaa. Kyllä. Ehkä tuossa ollaan käytetty semmoista käsitettä myös kuin mediamaisema kuvaamaan sitä niin kuin medioiden kokonaisuutta. Ja se, että meillä on tullut paljon enemmän medioita verrattuna aikaisempaan, niin se on myös moninaistunut se mediamaisema, mikä ihmisillä on. Että sitten voidaan puhua myös semmoista median maiseman fragmentoitumisesta. Että meillä on eri tapoja myös käyttää medioita. Me voi itse valita aika paljon, että minkä tyyppisiä sisältöjä me käytetään tai minkälaisia mediavälineitä. Kyllä. Ja samalla sitten yksi asia, mikä liittyy myös tähän, on se, että me myöskin luodaan sitten omaa identiteettiämme mediassa ja median välityksellä. Ja niitä voi myöskin olla monenlaisia, erilaisia. Eli tämmöinen ikään kuin julkisen identiteetin luominen mediassa on myöskin sellainen suhteellisen uusi asia. Aikaisemmin se oli ehkä mahdollista poliitikoille ja muille julkiksille, mutta nyt kuka tahansa meistä voi luoda sitä omaa identiteettiä juuri sellaiseksi kuin haluaa. Että tämä on muuttunut ja tavallaan siinä mielessä niin kuin tämmöisiä perinteisiä yhteiskunnan niin kuin kerrostumia ja rakenteita on myöskin niin kuin muutettu ja rikottu ja ne pikkuhiljaa muovautuvat taas jonkinlaiseksi toisenlaiseksi kuin mihin me on ehkä aikaisemmin totuttu. Ja tässä niin kuin hyvin näkyy se, että miten tämä media sekä niin kuin tosiaan tämä niin kuin välineiden läsnäolo ja sitten tämä sisältöjen niin kuin moninainen käyttö eri elämäntilanteissa saman päivän aikana niin kuin samoissa hetkissä, niin näissä limittyy sitten myöskin entistä enemmän sellainen esimerkiksi vaikkapa tämmöinen yhteiskunnallinen osallistuminen, siihen limittyy työelämä, opiskelu, mutta sitten samalla myös se vapaa-aika ja nämä kaikki sekoittuu nytten entistä enemmän, että näiden väliset erot eivät enää ole niin suuria, että samalla tavalla kuin aikuisilla kun työelämän ja vapaa-ajan välinen ero on hämärtynyt, niin me voidaan ajatella, että lapsilla ja nuorilla sen sellaisen muodollisen formaalin koulutuksen ja vapaa-ajan välinen ero ei ole enää niin selvä kuin se on ollut aikaisemmin, vaan ne asiat, joita niissä tehdään, niin limittyy ja osittain tähän tietysti myöskin niin kuin jopa pyritään, koska me nähdään, että nämä asiat ovat nyt tätä päivää, ne ovat osa tätä meidän elämää ja silloin siinä tarvitaan myöskin, niin kuin, sitä varten tarvitaan taitoja. Ja jos me ajatellaan niin kuin yhteiskunnan tarjoamaa kasvatusta, niin sen yksi tavoitehan on tietysti tarjota sellaisia kansalaistaitoja, joilla tässä elämässä ja yhteiskunnassa pärjätään, tullaan yhteiskunnan jäseneksi, mutta saadaan niitä taitoja, joita tarvitaan sitten elämässä eteenpäin. Ja yksi sellainen taito, jota tänä päivänä tarvitaan, on medialukutaito. Joo. Et se on ollut jo pitkään tämmöinen tosi suosittu käsite. Sitä käytetään eri puolilla maailmaa. Se herättää kiinnostusta ihan tavallisten kansalaisten keskuudessa, opettajien, ammattilaisten, tutkijoiden. Et se on aika laaja käsitys ja siihen liittyy monenlaisia tulkintoja ja määritelmiä. Tähän mennessä ainakaan yhtään semmoista niin kuin konsensusta tai yhteisymmärrystä saavuttanut, että määritelmä ei ole vielä ainakaan esitetty. Enkä mä tiedä, että tarvitaanko semmoista ehkä tässä ajassa, jos miettii, että kuinka laaja tuo mediakenttä on, niin sitten, että pystyykö olla semmoista medialukutaidon käsitettä, joka kattaisi ne kaikki
mediamuodot ja ne kaikki ajatukset ja olisi silti hyödynnettävissä siinä käytännön elämässä. Et se on. No, sä oot vähän perehtynyt tarkemminkin tähän niin kuin tutkimukseen, että tästä tosiaan aika paljon on kirjoitettu ja kirjoitetaan, niin siitä voisi ehkä ottaa joitakin esimerkkejä, että miten sitä medialukutaitoa, millä tavalla esimerkiksi sitä määritellään tai miten sitä voisi ryhmitellä, millä tavoin medialukutaitoa on määritelty. Joo, no mä oon itse kiinnostunut tämmöistä, että miten se on tämmöisessä kansainvälisessä tutkimuskontekstissa medialukutaito ymmärretty, niin mä oon nähnyt, että siellä on 3 erilaisia tapoja ymmärtää se käsite. Että siellä on tämmöinen niin kuin medialukutaito tämmöisenä kattokäsitteenä, että se on aika laaja käsite, että joka sisältää erilaisia medialukutaitoja, mutta että se kattaa sen kaiken median ja siihen liittyvät taidot ja tietämyksen, mitä siihen liittyy. Sitten siihen medialukutaito voidaan toisaalta ymmärtää semmoisena medialukutaidon eri osa-alueena, eli on puhutaan lukuisista eri lukutaidoista, medialukutaidoista erityisesti. Näitä voidaan ymmärtää, jakaa sen perusteella, että mitä ymmärretään sillä medialla, mitä tarkoittaa puolestaan lukutaidolla ja mikä sitten nähdään sen medialukutaidon tavoitteena olevan. Eli näistä palasista ehkä voidaan nähdä semmoinen niin kuin kokonaisuus, että mitä sillä nyt oikeasti tarkoitetaan. Et esimerkiksi vaikka televisiolukutaito liittyy aika pitkälti siihen tiettyyn välineeseen ja sen sisällön ymmärtämiseen ja sen käyttöön. Elokuvalukutaito voi puolestaan olla just siihen elokuvan sisältöön, että osataan lukea sitä elokuvaa, osataan tuottaa elokuvaa myös, tai ymmärretään, että mikä se elokuva on ja mihin se liittyy. Sitten me voidaan nähdä medialukutaito tämmöisenä mediagenreen kautta, vaikka uutismedialukutaito on semmoinen, että sä ymmärrät sen genren, että uutinen, miten se toimii ja eri medioissa, että televisiouutiset, minkälaiset uutiset on verkossa, sanomalehdessä. Tai sitten just siihen tavoitteeseen, esimerkiksi vaikka kriittinen medialukutaito voi olla yksi esimerkki tämmöistä, että siinä on tietty tämmöinen voimaantumiseen tähtäävä ja kriittisyyteen tähtäävä tavoite. Että mediakasvatuksessa on ollut tämmöinen niin kuin ehkä dikotomia tämmöiseen suojelulliseen ja voimaannuttamiseen näkökulmiin. Mutta ei tietenkään tässä mediayhteiskunnassa pelkästään nämä 2 on ne ainoat. Että sehän on paljon moninaisempi se kenttä. Et tutkimuksessa on puhuttu esimerkiksi vaikka feministisestä, konservatiivisesta, liberaalista, radikaalista medialukutaidosta. Että nämähän on tosi... Joo. Eli näitä määritelmiä ja jaotteluja tosiaan löytyy aika paljon tähän ja siinä mielessä niin on ehkä hyvä ajatella niin, että on hyvä miettiä aina välillä sitä, että miten ja millä tavalla ajattelee näistä asioista ja sitten ehkä myöskin sitä, että miksi... keskustella niin kuin myös muiden kanssa. Kyllä, keskustella muiden kanssa ja siksi on hyvä, että niitä käsitteitä ja termejä on myöskin monenlaisia. Kunhan muistaa ehkä sen, että ei välttämättä ole olemassa yhtä ainoita oikeita määritelmää, että voi hyväksyä aika monenlaisia määritelmiä ja tehdä silti tavallaan tähdätä myöskin niin kuin samaan tavoitteeseen. Ja sitten jos mä palaan vähän siihen, että miksi me niin kuin sitten niin kuin yhteiskunnassa halutaan edistää tällaisia asioita ja esimerkiksi kasvatuksessa edistää näitä asioita, niin se yhteiskunnan jäseneksi kasvattaminen on yksi tämän esimerkiksi koulukasvatuksen päätehtäviä kuitenkin ja niiden tarvittavien taitojen antaminen, niin siinä se medialukutaito on myös yksi niistä asioista, joka auttaa siihen, että voi kasvaa yhteiskunnan jäseneksi ja se tarkoittaa sitä, että siellä on myös semmoisia korkeampia päämääriä, niin kuin, että tällä tavoitellaan myös sitä sellaista hyvää elämää demokraattisessa yhteiskunnassa, jossa meillä on rauha ja meillä on toimiva talous- ja yhteiskuntajärjestelmä ja siihen kaikkeen me tarvitaan sitten juuri näitä taitoja, mitä tuossa äsken kuvasit. Joo, että mä en näe tosiaan, että se medialukutaito itsessään olisi tämmöinen itseisarvo, että ei me edistä medialukutaidon itsensä takia, vaan että totta kai on aina kasvatuksella omat kasvatukselliset päämäärät, joista on hyvä käydä keskustelua myös. Kyllä. Tämä on sellainen asia, josta käydään paljon keskustelua ja hyvä niin, ja siitä on myöskin nyt paljon erilaisia materiaaleja olemassa, mutta jos niin kuin haluaa saada niistä
lukea hyviä tuoreita artikkeleita, niin silloin esimerkiksi voi perehtyä tällaiseen monimuotoinen mediakasvatus artikkelikokoelmaan, joka löytyy tuolta osoitteesta, joka tuossa näkyy, että se löytyy täältä meidän sivuiltamme ja ihan vapaasti sieltä ladattavista. Siellä on hyviä suomalaisten asiantuntijoiden kirjoittamia artikkeleita mediakasvatuksesta ja medialukutaidosta ja monilukutaidosta, että sinne vaan perehtymään.